Tärkeintä ihmiselle on elämän aikana saada välit kuntoon Jumalan kanssa. Ja Jumala odottaa sitä, että ihminen nöyrtyy hänen edessään ja katuu ja pyytää syntejä anteeksi. Ja Raamatus on tämmöinen kohta, että jos sinä tunnustat suullesi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleesta herättänyt, niin sinä pelastut. Pelastus tarkoittaa sitä, että sä pääst aikanaan täältä taivaan kotiin, kun tämä maallinen vaellus päättyy niin kuin meillä kaikilla. Ja jos sä oot saanut Jeesuksen nimessä veressynnit anteeksi, susta on tullut Jumalan lapsi ja seurannut Jeesusta elämän ajan, niin kaikki on ok. Ja ihminen kun antaa elämänsä Jeesukselle, pyytää syntejä anteeksi, niin alkaa, sä tulet niin kuin terveeksi hengellisesti. Jos sä oot elänyt erossa Jumalasta, niin se on aika vakava tilanne ja usein elämä saattaa mennä hyvinkin huonoille raiteille ja elämä saattaa olla sekasortoa. Mutta kun antaa Jeesuksen elämän kippariksi ja kapteeniksi, niin alkaa tapahtumaan ja siitä alkaa sitten toipuminen ja elämä menee parempaan suuntaan ja tulee semmoinen ilo ja valo siihen elämään. Helppoa tämä ei aina ole, mutta Jeesus on sitten niissä ongelmissa meidän kanssa maailman loppuun asti ja niin kauan kuin me täällä maan päällä vaelletaan. Ja nyt se tärkein, se rukous. Yksi rukous voi muuttaa sun elämässä ja asema Jumala edessä, jos sä teet tämän sydämessäsi. Eli rukoile mun perässä lyhyesti ja mä saan sen jälkeen julistan sulle sit synnit anteeksi. Jeesus, tahdon tänään luovuttaa elämäni sinulle ehdoitta. Tahdon synnit anteeksi. Tahdon, että puhdistat verelläsi. Haluan sinut Herraksi ja kuninkaaksen. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän mun perässään Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen kalliissa sovintoveressä, julistaa sinun kaikki synnit anteeksi. Ole vapaa ja tulee rauha, tulee ilo sinun sydämeesi. Ja Herra, täyttäköön sinut pyhällä hengellä ja ilolla ja koskettakoon sinua väkevästi. Ole siunattu Jeesuksen nimessä.